Se on ihan turha lähteä ajamaan, jos ei tuo jalat yletä tuolle polkimelle. Kyllä mun vähän löytyy, mutta kato pappa, mun Peppu on jo söitänyt kesällä. No, anna vielä, niin käydään vielä leikkiin. Käy pitää koko ajan ratissa, ei saa irrottua. Joo, ei tarvitse. Onko se lähdössä? Joo. Oletko rataa? Ei nyt ihan rataa, käy vaan tuolla päässä kääntänyt. No niin, onko valmista? Ota jarruta pois ja hyvä. Ota jalat siellä. Tää? Yppänä käy. Okei. Kuvaas tätä, Juuso. Minua. Nyt mulla on tiukottunut, kun pelkäs jää. Hienot soundit. Kävikö samalla lailla kuin minulle? Perseelle meni. Eikö oo pirullinen? Kovaa tuo asfaltti. Tää tulee joo. Nyt jarruta. Hyvä. Nyt ei kiitos. Kyllä se on. Ällikireys kannattaa aika kireelle nyt. Joo, minä otan kuvaa sinulta, otapas. Niin se vetää itsensä. Kato, kyllä se jää nyt taas. Jos tän kirii kauhean piukkaan, niin se ei vedä kyllä. Juuso vähän Juho ihan täysiä. No niin, sieltä tullaan mutkaa. Silmäkin mä otan tuota, ei mutta mä otan tuota jollakin teistä. Tuo Pettivän. Se on tämän lajin suola. Tässä on vetää joku idea, kato, kun se jää taas. Ja onko se vetää ne valkoiset kynnet sieltä, se pitäisi saada jotenkin sillä lailla kohistettua. Ajaa kovasti. Antakas pojat olla se. Käsi ihan saa rupista. Ei viisaampia voi ollakaan, kato. Sieltä se saat. Joo.
saa kireemmä. Olisiko se naru pitänyt kato kieltä? Vielä vetää kato piukin. Eikö sä tästä nyt pysty? On se pakko. Ei sinne. Voi olla meidän pakko avata. Pakko se on vissiin avata. Kyllä se pitää toimia ihan moitteessa, kun ne kaikki huomaa. Joo. Otetaan auki. Tää on nyt saatu. Se pitää kato vetää vaan sinne uudelleen se koppa auki ja vetää kato yksi kierros eteen. Liputanko mä Juho? Oliko hyvä? Oliko hyvä? Lähetään vielä ihan pois. Mä otan yhden kuvan, kun tulee kypärä tässä. Kypärä ihan oikein. Ota tiedätkö, käet rattiin. Saa hakea kunnon kuvaa. Tää ihan zoomilla, tuohon ihan lähellä. Lippidäänkin. Hyvä! Pistä toinen kierros. Toinen kierros! Vähän liian kovasti ajaa. Kato! Lähtikö vanttuista? Kato, tuossa näyttää. No ei se mitään haittaa. Säikähitkö? Ei nyt se pyörähti silloin. Mulla ei pyörähtänyt tohon kohtaan. No paha kypärä päähän nyt. Hei. Miten se tästä sattuu? Tuolta on kiveillä. Ota itse pois, kun itse ajaisit. Joo. No hätää. Oota, minä otan kaverin. Ota toista.